Mä oon Minja Wahlsten, johtamistaitojen asiantuntijavalmentaja. Mä puhun erilaisuudesta, sen tunnistamisesta ja ymmärtämisestä. Erityisesti mä puhun organisaatiotasolla, miten erilaisuutta voi hyödyntää, miten lisätä tuloksia ja tuottavuutta. Ja ennen kaikkea, miten johtaa erilaisuutta tuottavasti. Yksikään ihminen ei menesty yksin, mutta yksikin ihminen voi auttaa muita menestymään. Ja tässä auttaa suuresti ihmissuhdetaidot. Kyky rakentaa yhteys toisten ihmisten kanssa. Yhteyden rakentaminen muiden kanssa, niin se perustuu ennen kaikkea asenteeseen, ei koskaan asentoon. Se, että sä arvostat omaa viestiäsi enemmän kuin ihmisiä, joille sä puhut, niin sekään ei toimi. Ja tämä on oikeastaan yleisin syy, miksi me ei saada sitä viestiä perille niin kuin me on alun perin tarkoitettu. Miten se erilaisuus meissä ihmisissä näkyy ja myös toisaalta, miten itse pystyy vaikuttamaan siihen, miten hyvin tai huonosti yhteys toisiin ihmisiin rakentuu. Usko tai älä, sillä miten viestisi sanot on usein paljon suurempi vaikutus asian perille menoon kuin se, mitä sanot. Pystyn kommunikoimaan muiden kanssa siten, kuin he parhaiten asiani kuulevat. Kommunikointitaito, se on taito, jota myös sinä voit kehittää ja opetella.